Morjesta vaan. Elikkä mulla on tullut paljon kysymyksiä, että miten puntoa asennetaan 2-din soitin. Elikkä tässä on 1-din soiti, se on tommonen matala, mutta 2-din soiti on tommonen huomattavasti korkeampi, eli se on tuplakorkeuksinen. Ja täällähän meillä on vaan tämä 1-din paikka. Elikkä miten me saadaan tähän sovitettua 2-dini. Mähän tein tän vanhaan puntoon, tai tuohon punaiseen, mikä näkyy tuolla. Uudempihan se on oikeasti kuin tämä, mutta kumminkin. Elikkä me nypätään tämä vanha tästä pois. Elikkä me joudutaan tätä osaa modaamaan. Elikkä me joudutaan tätä niin vetämään alaspäin tästä pakostikin jonkun verran. Että me saadaan se tila tuolle 2-din soittimelle. Mutta se ei riitä, että me tätä modataan, koska tällä ottaa tämä pohja vastaan. Tai tää kojelauta. Täällä on tuo ilmanvaiho. On tommonen venttiili, tommonen järkyttävän kokoinen. Ja me joudutaan sitäkin leikkaamaan tuosta auki vähän. Mutta meidän pitää saada tämä tästä pois. Mä pikkasen tätä aloitin tästä tekemään jo. Eikä meidän pitää saada tämä nyt leikattua täältä. Poikki tämmönen osa. Ja nyt kun me otan tämä tästä pois, niin nyt tähän sopii sitten jo tuo 2-dini. Niin kuin tänne autoon. Et se on jo niin kuin plussaa. Mutta tässähän tulee sitten ongelmia että jos käyttää tätä tuotusräppärän tai keskimmäistä, niin sehän tulee sitten, tai puhaltaa tuonne soittimen taakse. Et siinä on sellainen ongelma sitten, mutta mä en sitä koskaan käytä, niin sillä nyt ei ole merkitystä. Mutta joo, mä tästä värkkään, niin mä näytän vähän, että miten tää homma edistyy. No joo, eli mä nyt vedin peltisaksilla tommoseen saumaan asti, mikä tossa näkyy. Ja sitten vääntelin vaan ylös alas. Niin se napsahti poikki. Nyt se näyttää niinku tältä. No sittenhän me joutaa tietenkin moraa tätä näin. No, mulla on tässä valmiiksi morattu jo, mikä mun toisessa autossa oli. Niin mä voin nyt vähän selittää. Elikkä tämähän on tässä näin alun perin. Elikkä tämä on kiinni siis tuolta ja sitten vielä täältä. Elikkä tämänkin piti purkaa tässä tän keskikonsoli. Elikkä se on tosiaan 3 kohtaa molemmilta puolilta kiinni. Täällä on niinku noita kuusiokoloja. Tommosia, niin on se 6 kappaletta sitten siellä. No, tähän nyt ei mitenkään tuo 2-dini soitin sovi. Niin me joudutaan tätä leikkaamaan tästä niinku alaspäin. Ja se on niinku tuuhon rajaa asti, meidän pitää leikata se. Elikkä niinku tuolta tähän asti ja tuolta tähän asti. Elikkä tosta kohtaa periaatteessa poikki, että se mahtuu just se 2-din soitin sinne. No, tässä meillä on valmiiksi sahattu. Mä tein tän ihan vaan rautasahalla. Vedin tosta ja sitten tuohon tein tommoset pienet tavallaan upotukset. Kohta tajuatte kyllä. Niin. Elikkä tämä menee niinku tänne. Mikä siellä ottaa vastaan? Ei se minkään pitäisi ottaa vastaan. Elikkä se on nyt siellä näin. Ja nyt meillä on 2-din kokoinen paikka siinä. Ja nämäkin vielä toimii nyt nämä. Tai tästä voisi leikata tän alaspäin tästä ottaa kokonaan vaikka ne eriät tästä pois ja voisi tehdä niinku alaspäin se onko homma. Mutta tällä ottaa tuosta vastaan
tuo muovi tuolla, jos vetää liian alas. Mä nyt päätin tehdä tämmösen järjestelyn tähän. No, sittenhän kun tämä on tässä. Tätä palaa pitää tietenkin muokata sitten, eli niin senkin pitää leikata sitten poikki. No, mulla tässä on semmonen leikattu. Noin. Ja nyt meillä on siellä niin 2 dinin paikka. Mutta tämähän nyt ei riitä vielä, koska me ei saa tähän mitenkään sointa kiinni. Tähän vaikka tässä oikein konereikäyt on, niin se nyt tonne menee, mutta se sujahtaa tonne läpi heti, että se ei niinku mikään pidä sitä paikallaan. No, ratkaisuksi siihen mä päädyin Golfin, 4-koppasen Golfin 2 din kehykseen. Eli se on tässä niinku tänne 2 din soittimen ympärillä. Eli tämä itse soitin lyödään siis tähän kehykseen kiinni. Tällä lailla. Ja nyt tämä kehys. Tämä sopii tänne sitten aika hyvin. Eli tämä niin kuin loksahtaa tonne paikalle aika näppärästi kiinni, koska tämä on niin kuin huomattavasti leveämpi kuin mitä tuo reikä on, niin se on timmisovitus, niin se pysyy tuossa paikallaankin hyvin ja niin. Toki voisihan tuohon kehittää niin kuin paremmankin systeemin, mutta mä nyt lyön nämä kiinni ja katsotaan mitä tää nyt näyttää paikallaan, tää 2 din soiti. Joo, ja tämmönen sitten tuli sitten. Ei tää nyt ihan maailman siisteimmän näköinen oo, mutta kyllä sinne ihan istuu. Tässä on tämmönen mun pikavedos tosta 2 din paikasta. Samalla asentelin tänne vahvistimen tuonne. Mun piti laittaa tuo vahvisti etupäälle, mutta mä laitankin varmaan sen supparille. Eli tuolla on se Sound Digitalin pikkuvahvisti 400 wattinen. Kenwoodin soitin. Juu, jos tulee jotain kysymyksiä, niin pistäkää. Minä koitan vastata. Morjens.